Mihin tulokseen se tuli takin suhteen? No, mä päätin kuitenkin luottaa. Kaikesta huolimatta. Kuten arvata saattaa, niin mun pojat ei hyväksyneet tätä ratkaisua. Tuliko teille riitaa? Ei oikeastaan. Pojat ei vaan halua enää nähdä mua. Miten sä jaksat? Aihan tää mukavalta tunnu. Se on jokaisen äidin painajainen. Lapset kääntää selkänsä. Meillä on ollut pahoja karikkoja aiemminkin ja ollaan lopulta aina löydetty yhteinen sävel. Mä uskon, että tälläkin kerralla me saadaan sopuaikaan. Aivan varmasti. Aki voittaa vielä pojat puolelleen. Aivan kuten se voitti muutkin. Kiitos, että oot jaksanut mielistellä Helenaa. Mä lupaan, ettei se tarvii jatkaa enää kauaa. No itse asiassa sitä on ihan hauska vedettää. Se rakastunut huuhka ei taju kyllä mistään mitään. Kieltämättä. Sä et usko, millaista huttua mä oon sille syöttänyt. No hyvin näyttää uppoavan. Sitä mä en vielä taju, että miten oikeasti pystyt läppimään sitä. Pakon edessä sitä pystyy mihin vaan. No mut kerro jo, mikä on sun vika siirtos. Miten sä aiot tuhota Helenaa? Mä oon jo tehnyt sen. Helena ei tiedä, että mä yhä omistan puolet Amandasta.